No niin, morjes. Tervetuloa jälleen tänne Turun perussuomalaisten toimistoon, jonka itäsiipeen olemme rakentaneet PS-studion, jotta voimme jakaa perussuomalaista ilosanomaa teille kaikille. Mä olen Kimmo Terho, Turun perussuomalaisten jäsen, Turun perussuomalaisten hallituksen jäsen ja myös ehdokkaana. Nämä Livestream-lähetykset, tämähän on nyt neljäs lähetys, nämä jatkuvat 12. päivään kesäkuuta, eli aivan tuonne vaalien huulille asti. Ja mulla on jälleen täällä kaksi vierasta. On Jyrki Åland, Turun perussuomalaisten pitkäaikainen 3 vuotta, muistaakseni puheenjohtajana. Ja oman kertomansa mukaan perusturkulainen, lihaa syövä, heteromies, perheellinen Jyrki. Kuskaa taksia ja on toimii myyntipäällikkönä. Kerropa Jyrki jotain itsestäsi. Kiitos Kimmo. Siinä tulikin jo melkein varmaan ne kaikkein tärkeimmät. Eli ihan tämmöinen Heidekenillä syntynyt perusturkulainen, mitä tämän turkulaisemmaksi ei voi tulla. Toki Raisiossa käynyt joskus aikanaan koulut, mutta... Ja Turun perussuomalaisten puheenjohtajana nyt on toiminut 3 vuotta. Laivaa on seilattu kohti kuntavaaleja ja tässä on 2 viikkoa vielä jäljellä, että ohi kaikkien tyrskyjen ja muiden kohti vaalivoittoa. Eipä tässä muuta. Kiitos Jyrki. Ja Hiltusen Paula. Päivää. 4 lapsen äiti, energia- ja ympäristötekniikan insinööri, opiskelija-assistentti ja on toiminut myös kemian alan laboranttina. Kerropa Paula, sinäkin muutamalla sanalla itsestäsi jotain. No, siis minähän olen tehnyt vaikka mitä töitä. Niin kun aloittanut työt joskus 15-vuotiaana ja opiskellut sitten vasta vähän reilu 20-vuotiaana niin itteni kemia-alan laborantiksi. Et, silloinhan mä tein kaikkea, tai olin jonkun aikaan lääkekehityksessä tuotekehityslaboranttina ja sitten myöhemmin muutin Helsinkiin, asusin Helsingissä välissä 9 vuotta ja muutin takaisin Turkuun, kun eihän Turku opettanut. Ei. Ja nyt opiskelet energia- ja ympäristötekniikan insinööriksi. Joo. Ja meillähän on aiheena jotain suhteellisuutta ilmastotoimiin, eli sä varmaan tiedät näistäkin asioista jotain. Jonkun verran, joo. Hyvä. Lähdetään ensimmäisellä kysymyksellä. Tämä on vähän tällainen pitkä. Mä nimittäin luen Turun ilmastosuunnitelmasta sellaisen pätkän. Meidän kaupunginvaltuusto 16.4.18 niin laati sellaisen ilmastosuunnitelman kuin Turun kaupungin kestävä ilmasto- ja energiatoimintasuunnitelma 2029. Tämä on valmisteltu EU:n yhteisen mallin SE-CAPin mukaan ja sisältää ilmastopolitiikan toimintalinjat ja välitavoitteet vuosille 2021, 2025 ja 2029. Suunnitelma käsittää sekä ilmastonmuutoksen että hillinnän että sopeuttamisen. Päämääränä on toteuttaa asetettu tavoite hiilineutraalista kaupunkialueesta vuodeksi 2029. Ja niin tämän täytyy myös vahvistaa Turun asemaa ilmastoratkaisujen kansainvälisenä edelläkävijänä. Euroopassa on noin 700 miljoonaa asukasta. 51 maata muistaakseni. Turun alle 200 000 asukasta edustaa siitä jotain 0,5%. Onko tarpeen, että Turku on Euroopan ja maailman johtava kansainvälinen ilmastokaupunki? Kumpi haluaa vastata ensin? Jyrki. No, kiitos Kimmo, kun kysyit, että kumpi haluaa vastata ja heitit pallon tänne päin. Tämä itse asiassa tosi hyvä aloitus. En voisi niin kuin parempaa sanoa. Ja mun mielestä niin kuin Turku rakennetaan turkulaisia varten. Jo lähtökohtaisesti tämä hanke ja nämä suunnitelmat on sellaisia, että niin kuin tässä lopussa sanoitkin, kansainvälistyminen. Eli se on varmaan meidän päättäjistä tosi kiva mennä sinne niin kuin Brysseliin tai jonnekin Eurooppaan erilaisiin konferensseihin ja kertoa, että täällä on Itämeren pohjoisosassa tämmöinen Turku, melkein hansakaupunki ja me tehdään tosi paljon ilmastotoimien hyödyksi. Ensinnäkin se ei ole hirveästi vielä maksanut, mutta se tulee maksamaan ne toimet.
ja toisekseen se, että tässä niin kuin tavallaan päättäjät hän haluavat olla niissä pöydissä, missä mukamassa ne päätökset tehdään ja kiilottamassa sitä omaa statustaan ja haetaan sitä omaa statussymbolia. Tämä ei kyllä auta turkulaisia yhtään, koska suunnitelmassahan ei ole, että millä tavalla me pystytään sitä oikeasti hyödyntämään kaupunkikuvassa ja millä tavalla Turku tekee sitä rahaa. Päinvastoin raha menee nyt vaan jonnekin muualle. Kiitos. Pitää paikkansa. Onko Paulalla tähän jotain? Niin no siis, jos otetaan lähtökohdaksi se, että nämä, oikeasti nämä investoinnit maksaa todella paljon. Se mikä tilanne tällä hetkellä on ihan Suomessa niin kuin yleensäkin. Ihmisillä ei ole kauheasti sitä käteisvaraa, että jos tästä hinnat vielä, kun tehdään kauheasti investointeja joka suuntaan, niin sehän nostaa sitten taas kuluttajien hintoja. Et mieluummin tehdään se semmoitti pidemmällä aikavälillä, niin että ne kustannukset myös pystytään kattamaan, että kun ei mikään tapahdu semmoitti, että sormia napsauttamalla, että nyt otetaan toinen teknologia käyttöön. Koska teknologia kehittyy tällä hetkellä ihan hirvittävää vauhtia, niin se, että pitää se järki myös siinä mukana. Täällä on todella hyviä yrityksiä. Turku Energia on todella vahva tekijä. Ja siis, mutta sanotaan sekin, että ei voida edellyttää, että autoilu esimerkiksi lopetettaisiin kokonaan, koska ei ihmisillä ole varaa ostaa mitään sähköautoja. Se on niin kuin, pitää olla se suhteellisuuden taju siinä. Kyllä, jotain suhteellisuuden taju. Mä olen Paulan kanssa tosi paljon tässä asiassa niin kuin samaa mieltä. Ja Paula nosti mun mielestä tosi tärkeän asian esille. Turku Energia. Kyllä. Mm. Ja jos ajatellaan nyt näitä nykyisiä niin kuin päästötavoitteita, mitä on mennyt. Itse kun istun Turun tarkastuslautakunnassa, nämä tavoitteet on ollut sielläkin tarkastuksen kohteena ja viime vuoden lausunnossa lukee aika selkeästi, että eihän Turku loppujen lopuksi kaupunkina tehnyt yhtään mitään niiden tavoitteiden saavuttamiseksi, vaan Turku Energia teki sen, koska Turku Energia tarjoaa tänne kaukolämmön, sähkön ynnä muun vastaavan. Naantalin voimalasta, niin siellä on enää taitaa olla yksi kivihiilipannu, mistä tulee voisiko sanoa sitä likaisempaa energiaa, josta halutaan tämmöisellä viherpiipertäjä-termeillä puhua. Mut siellä ollaan tehty oikeita asioita, investoitu hyvissä ajoin ja Turku Energiahan on saanut tämän aikaiseksi. Ei poliitikot, vaikka ne toisin ehkä väittääkin tuolla jossain paremmissa pöydissä, että kyllä meillä Turussa osataan. Mm. Tämä on vaan fakta tässä. Aika hassua. Turkuhan sai vuonna 2020. Turku valittiin Euroopan puhtaimmaksi keskieurooppalaiseksi kaupungiksi. Turku Energian ansiota todennäköisesti sekin. Kyllä, se pitää hyvin pitkälle paikkaansa. Joo. Ja sanotaan näin, että kun mä nyt AMKissa olen opiskellut, niin siellähän on todella hyviä hankkeita. Että sanotaan, että mua niin kuin lähellä sydäntä on tämä hukkalämpö, että sillähän on ihan, Suomen laajuisesti ihan mahtava potentiaali. Ja jos ajattelee sitä nimenomaan omavaraisuutta, niin se hukkalämpö on täysin omavaraista. Et kun sitä pystytään hyödyntämään paremmin Suomessa ja Turussa, niin silloinhan se vähentää sitä lämmitysenergian tarvetta, mutta siinäkin on Turku Energia vahvasti mukana. Et se on niin kun, kyllä sitä kehitystä koko aika tapahtuu, mutta se, että ei sit saa niin kun oikeasti laittaa mitään kauheita maksuja kuluttajille. Et. Hienoa, kiitos Paula. Tästä voidaankin hypätä seuraavaan, kun tuli sana hukkalämpö. Niin, vuonna 2015 on viimeksi tutkittu näitä ja CEPAC, eli tämän eurooppalaisen standardin mukaan, niin 2015 niin suurin Turussa ilmastopäästöjä aiheuttava oli asuinrakennukset, 44%.
auttaisiko hukkalämpö tähän vai pakotetaanko kiinteistöjen omistajat, osakehuoneistojen osakkaat remppaamaan kiinteistöt ja asunnot paremmiksi? Miten tämä ratkaistaisiin? Niin, en mä tiedä, miten se välttämättä niin kun sitä lähtisi ratkaisemaan. Koko aikahan tehdään ratkaisuja, niin kun ne asunto-osakeyhtiöt ja kiinteistöyhtiöt, mitkä on niin kun kaukolämmön varassa, niin totta kai Turku Energia tekee parhaansa. Mutta toisaalta, jos me lähdetään semmoiselle poliittiselle linjalle, että asunto-osakeyhtiöt ja kiinteistöyhtiöt lähdettäisiin pakottamaan siihen, että maalämpöön tai johonkin muuhun vastaavaan niin kuin energiatoimintoon, silloin mennään väärään suuntaan. Totta kai voidaan niin kuin ajatella kaupungin näkökulmasta sitä, että kompensoidaan, siis annetaan avustuksia niille yhtiöille, mitkä haluaa niin kuin kehittää. Puhutaan tämmöisestä Entercore-hankkeesta, mikä oli aikanaan, olin siinä jonkin aikaa mukana, kun asun Härkämäessä, mietittiin energiatehokasta lähiökorjaamista. Eli Turkuhan muodostuu monista lähiöistä, ja tässä kohtaa melkein niin kun joudutaan jotakin uusimaan, niin kannattaa miettiä erilaisia uusia vaihtoehtoja, että miten joku lähiö, mikä on rakennettu yhtenä könttinä, niin voisi niin kuin yhdistää voimansa, ja sitten kun niitä ulkovaippoja ruvetaan korjaamaan ynnä muuta vastaavaa, niin sitten voitaisiin ottaa käyttöön tulienergiaa, aurinkoenergiaa, tehdä sellaisia ratkaisuja, mitkä niin kuin nimenomaan hukkalämmön ottaa talteen ja sitä kautta hakea seuraavaksi 25 vuodeksi niin kuin sitä resurssiviisautta sinne asuinympäristöön. Mutta se maksaa niille ihmisille todella paljon, että jos se yhtäkkiä niin kuin lainavastikkeet nousee pilviin, ei ihmisillä ole varaa asua siellä. Et missään tapauksessa ei voi mennä pakottamisen linjalle, mutta se, että jos me tarjotaan niinku siihen resursseja ja mahdollisuutta, että yhtiöt voisivat niinku tehdä järkeviä toimenpiteitä, niin mikä ettei. Siinä voisin kuvitella, että perussuomalaisetkin voi olla tässä junassa matkassa mukana. Tässä on muuten mainio anekdootti. Niin näistä kiinteistöjen tuottamista päästöistä 5% tulee Turun kaupungin omista kiinteistöistä ja toiminnoista. Tämä ehkä kertoo sen, että meillä on aika suuri julkinen sektori tälläkin saralla. Maksaako Turku tai rahoittaako Turun kaupunki AMK:ssa jotain, just hukkalämpötutkimuksia tai jotain? Onko Turun kaupungilla jotain, onko Turku Energia ainoa, joka tekee tämän hyväksi jotain? Niin siis Turun AMK-hankkeilla, niin niillä on aika usein siinä niin kuin yrityskumppanin mukana, kun ne on kehittämässä jotain. Mutta se, mitä on, niin kuin mä ajattelin noista kiinteistöistä ja niiden hukkalämmöstä, niin kun totuushan on se, että sieltä se ylimääräinen lämpö lähtee taivaan tuuliin, niin jos siellä on joku lämmönkeräjä, mikä periaatteessa kiertää siellä vesikiertona myös, että se lämmittää sitä vettä itsessään, niin se jo säästää sitä energiaa. On niitä järjestelmiä, sitten just kaikki tämmöiset ilmalämpöpumput, eikä ne välttämättä loppujen lopuksi tule ihan kohtuuttoman kalleiksi. Mutta sehän on ihan kiinteistökohtaista. Mutta ei se niin kun saa asukkaille tulla mitenkään niin kauhean paljon arvokkaammaksi. Et kyllä se pitää tuoda sitten se investointi takaisinkin sille asukkaalle se. Aivan. Vaikka nostaahan se vähän kiinteistöarvoa, mutta nostaako se riittävästi? Aivan. No tässä päästään tähän seuraavaan. Niin kuin Paula jo sanoi, niin usein AMK-projekteissakin on teollinen liiketoimintakumppani, eli yritys, joka maksaa kustannukset. No, seuraavaksi eniten... Se oikeastaan ei, että ne tulee yleensä EU-lta esimerkiksi tulee hankerahoitusta. Okay. Mutta se, että siinä on yrityskumppani mukana, että sanotaan nyt, että kun oli esimerkiksi lämpöahanke, niin niillähän piti olla nämä kohteet tämmöiset. Kohde, niin, toimintakohde. Niin, että mitä ne niin kuin rupeaa tekemään ja mittaamaan ja suunnittelemaan ja tutkimaan. Että siellä olisi Skanssin torni esimerkiksi, missä on tämä
lämmön varastointi maaperään. Niin se oli niin kuin yhtenä kohteena ja sitten oli Kaarinassa yksi oma kotitalo. Okay. Niin se vaan, ja se oli niin kuin YHT:n niin kuin YHT-talo, se Skansin torni. Niin siinä pitää olla niin kuin tämmöinen, että ketä lähtee siihen myös mukaan, että saadaan niitä pilottikohteita ja näitä. Aivan, mutta EU maksaa. Eli me maksamme EUn kautta itsellemme. Mutta toisena tulee tosiaan teollisuus. Teollisuus varmasti hakee itsekin hyviä toimintamalleja. Mutta mitä meidän pitäisi teollisuudella tehdä? Teollisuus, liiketoiminta kuitenkin pyörittää ja tuo yhteiseen kassaan rahaa. Eihän me voida niitä ajaa poiskaan. Riittääkö kaupungilla papua määrätä teollisuus ja liiketoiminta yhteisöt toimimaan, kuten kaupunki haluaa? Ei. Jos nyt kaksi kaupunki saisi konserniyhtiöt tekemään tämän yhteisen ilmastotavoitteen ja suunnitelman eteen niin kuin töitä riittävästi, niin se on ehkä se kaikkein tärkein juttu siinä. Mutta sitten täytyy muistaa se, että onko meidän konserniyhtiöt enää kilpailukykyisiä verrattuna muihin tarjoajiin. Ja nyt jo tehdään käytännössä valtiotasolla sellaisia päätöksiä, mitkä niin kuin rankaisee yrityksiä todella paljon. Jos puhutaan logistiikasta, Suomi on edelleen iso maa, niin on Turkukin. Turku on logistiikan keskus, jos näin voi sanoa. Meillä on huoltovarmuuden takia, pidetään satamat auki. Nyt kun on ollut koronapandemiaa, niin Naantaliin ja Turkuun on tullut koko aika laivoja sen takia, että me tarvitaan tarvikkeita muualta päin Eurooppaa. Ja itse asiassa, kun nyt EU:sta kerran mainittiin, niin tämä uusin pelko nyt tällä hetkellä mun mielestä on siinä, että jos Euroopan unioni lähtee niin kuin oikeasti vaatimaan kansallisvaltioilta vieläkin jyrkempiä ilmastotoimia, ja siinä on muun muassa väläytelty laivaliikennettä, niin eläminen Suomessa tulee kallistumaan, koska jos sielläkin joudutaan niin kuin päästökauppoja tekemään ja muuta, ei ne laivat millään niin kuin purjelaivoja enää ole, että ne on rahtilaivoja ja ne kuluttaa aika paljon. Loppujen lopuksi sitä energiaa, on se sitten polttoöljyä tai millä ne siellä liikkuu, niin näihin asioihin tämä tarvitsisi oikeasti kiinnittää huomiota. Samalta nyt tulee semmoinen 200-300 miljoonan projekti tuonne satamaan, eli satamaan uudistukset. Onko se uhka vai mahdollisuus, kun otetaan vielä huomioon, että Euroopan unioni heittää siihen oman byrokratiansa ja karvaisen kätensä matkaan mukaan, niin Turku voi olla aika helisemässä näiden investointien ja muiden kanssa. Et mä en nyt lähtisi oikeasti kurottamaan kuuseen, koska Katajan aika nopeasti siinä kohtaa kapsahtaa Turun osalta, että poliitikot pysykö lestissään ja annetaan markkinoiden hoitaa tämä asia. Markkinat hoiti jo vihreällä siirtymällä Naantalista jalostamon tuonne Hollannin maalle. Ja tämä liike tulee jatkumaan, mitä vaikeammaksi yritykset joutuu täällä Varsinais-Suomessa. Ja tietysti voisin nähdä niin kuin maailmanlaajuisesti siinä mielessä, että jos tämmöinen niin kuin resurssiviisaus, puhun mieluummin resurssiviisaudesta kuin tästä ilmastonmuutoksesta, niin ne siirtyy esimerkiksi laivabisnekseen, eli täällä me eletään tällä hetkellä telakkabisneksestä Turussa. Et jos tänne me saadaan sellaista teknologiaa ja osaamista, että ne laivat liikkuvat sitten pienemmällä energiamäärällä ja saastuttaa vähemmän, niin se voi olla tietysti jollain tavalla markkinarako ja elinehto Turulle, mutta siinä ne sitten parhaimmat näkymät tässä kohtaa onkin. Kukaan ei ole vielä niitä keksinyt eikä kehitellyt ja ehkä heitin tässä ensimmäistä kertaa tämän idean ilmoille. Kiitos Jyrki. Tästä pääsemme siirtymään seuraavaan aiheeseen, eli kolmanneksi pahin saastuttaja on yksityisautoilu sekä julkinen liikenne. Tähän sisältyy myös nämä laivat. Turkuun tulee normaaliaiheessa, normaalitilanteessa ilman koronavirusta kaksi laivaa aamulla, kaksi illalla. Molemmat Viking ja Silja. Rekat kuljettavat tavaraa tuontisatamista järkyttäviä määriä. Niin kuin sanoit, Suomi on iso maa, tarvitsemme autoa.
Miten, minäkään en usko sähköautoiluun siihen, että kaikilla on vuonna 2029 sähköauto. Mitä mieltä olet, Paula, tästä? No siis ei nykyisellä taloudellisella tilanteella, ei millään. Et eihän ihmisillä ole varaa ostaa niin kun sähköautoja. Ja sitten taas niin kun sanotaan, että mikä mun mielestä omalla tavallaan on ihan nurinkurista, että puhutaan tämmöisestä kestävästä kehityksestä. Ja sitten kuitenkin ihmiset niin kun suositellaan ihmisille, että vaihda uuteen autoon 3-5 vuoden välein. Niin eihän se ole kestävää kehitystä. Mitä kauemmin periaatteessa pidät sitä autoa, niin sitä vähemmän sä kulutat raaka-aineita. Se on niin kun, kaikessa on aina kaksi näkökulmaa. Mutta se tosiaan, että ei, niin kun, ei ihmisillä ole semmoisen varaa. Ja sitten vielä, jos nyt koko aika kiristetään, otetaan lisää maksua siitä, että sä ajat dieselillä tai bensalla, niin eihän niillä tule ikinä olemaan varaa. Et niiltä loppuu se viimeinenkin. Et kyllähän ihmiset haluaa tehdä hyvin niin kuin ympäristöä ajattelevia. Jokainen haluaa niin, tehdä ympäristötekoja, kyllä. Et se, että jos ne mahdollisuudet viedään siihen, niin, ja sitten vielä syyllistetään päälle, niin eihän ei se niin kuin ei se on ei siinä ole mitään järkeä. Et sanotaan, että sen mä tiedän, että sähköbussejakin on Turussa jo liikenteessä. Mutta mä en sitten tiedä, miten paljon niitä on tulossa. Eikö niitä tilattu? Kiinasta. Kiinastahan niitä tilattiin kyllä. Ja niitä on tulossa. Ja nyt tämä niin kun uusi liikennöitsijä, mikä voitti bussikilpailutuksen, onko se Nobira vai mikä hän nyt on, niin sillähän sitten kuulemma pitäisi olla niitä sähköbusseja. Unlikely, en vielä usko ennen kuin näe niitä liikenteessä. Mutta tässä itse asiassa me päästään niin kuin semmoiseen toimenpiteeseen, millä kaupungilla on oikeasti niin kuin merkitystä, eli kaupungin joukkoliikenteen sähköistäminen. Eli siinä kohtaa Turku on niin kuin mun mielestä onnistunut, ja varmaan on, turkulaisetkin on sitä mieltä, että sähköbussi on paljon mukavampi kuin se dieselbussi, mikä prötköttää siinä torinkupeessa ja kaikki vähän niin kuin yskii, koska se on jo esteettisesti ihan eri asia. Et jos siellä rupeaa tulemaan näitä latausasemia päätepysäkille ja keskustaa, niin ne on hyviä ratkaisuja. Ja näin niin kun hyvä kaupunki myöskin toimii kaiken kaikkiaan. Tämä on asia, minkä puolesta kannattaa liputtaa. Ainoa ehkä semmoinen niin kuin tahra kilvessä on se, että ne tilattiin Kiinasta. Kiinasta ei ole tullut mitään kestävää, paitsi korona. Kyllä joo. Torikivetkin taitavat olla vielä jossain matkalla. Ne voi olla matkalla Suetsin kanavalla tai jossain muualla, mutta palatakseni vielä käytännössä tähän niin kuin liikkumiseen ja joukkoliikenteeseen, niin vihreät varsinkin etunenässähän on puhunut raitiotiehankkeesta, että se olisi semmoinen niin kuin vihreä ratkaisu. Mutta jos meillä joukkoliikenne tulee jo sähköistetään sähköbusseilla, niin se on niin kuin tortta po tortta. Se on jo tehty. Ei tarvita raitiotietä esimerkiksi semmoiseen niin kuin ilmastohömppään, että se on vaan ihkua, että meillä on raitiotie. Meillä on jo rautatiet ja kiskot menee läpi kaupungin vähän joka suuntaan, eli niitäkin voisi käyttää hyödyksi. Ja yksi semmoinen varoituksen sana, minkä mä tässä kohtaa sanon tulevalle valtuustokaudelle, niin on nämä tietuulit ja ruuhkamaksut. Yleensä politiikassa puhutaan ja höysätään jostain semmoisista asioista, millä hirveästi ei ole mitään merkitystä. Ja kaikki on yksimielisiä tästä raitiotiestä, 79% kaikista ehdokkaista on sitä mieltä, että ei raitiotielle. Ja siinä näyttää olevan aika hyvä konsensus ehdokkaiden puolesta. Mutta se, mistä ei puhuta ollenkaan, niin on se, että kun me katsotaan sitä graafia, että Turun pitäisi päästä sinne, siis se on tavoite 29, se hiilineutraalisuus. Me ollaan sitä tavoitteesta graafien mukaan jäljessä. Ja
mä uskon, että demareilla, vihreillä ja vasemmistoliitolla on polttava tarve lähteä rajoittamaan yksityisautoilua. Sitä rajoitetaan nyt jo. Mä uskon siihen, mitä Paula äskenkin sanoi, että markkinat hoitaa tämän niin kuin sähköistämisen tai biokaasun tulon niin kuin markkinoille. Ja sitä kautta, kun tulee käytettyjä sähköautoja, niin se on mahdollisuus niin kuin tämmöiselle tavalliselle kuluttajalle, niin kuin minäkin. Mutta jos nyt tulee ruuhkamaksut, sanotaan, että se maksaa 200 euroa kuussa turkulaiselle työntekijälle tulla Turkuun töihin, niin tämmöisillä ruuhkamaksuilla ja siihen autoilijan kukkarolle taas meneminen, niin sillä on arvaamattomia seurauksia. Sillä voi olla myöskin sellaisia seurauksia, että yritykset ei halua enää investoida Turkuun, koska työntekijät joutuvat maksamaan ekstraa siitä, että he tulevat Turkuun töihin, muun muassa ruuhkamaksujen takia. Laitetaan se firma pystyy vaikka Lietoon. Siellä ei ole ruuhkamaksuja. Tai jonnekin muualle, eli Turun ympäristökuntiin. Kyllä. Eli tavallaan niin kun kaupunki haluaa rahaa, tiedetään, että nyt voi olla 50 miljoonaa alijäämäinen tulos tulevana vuonna, niin millä sitä halutaan paikata? Pieni veikkauksi, millä sillä voisi, niin kuin, mistä voisi saada vähän ekstra rahaa? Autoilua verottamalla tai niin. Nostamalla kustannuksia niin. Muuta. Tästähän ei puhuta tällä hetkellä vaaleissa yhtään mitään. Mutta tämä tulee ikävä kyllä olemaan meillä niin kuin tosiasia. Ja se poliittinen jargoni tulee siihen, että päästöjä täytyy saada alemmaksi. Ketä sen aiheuttaa? Me autoilijat. Ja ketä sitten ruvetaan kurittamaan? Meitä autoilijoita. Tämä on vaan ikävä tosiasia ja mä toivon syvästi, missä on kamera, ihmiset, äänestäkää perussuomalaista tai tänne tulee oikeasti tietullit ja ruuhkamaksut. Kiitos Jyri, toi on aika hyvä juttu. Aika erikoinen anekdootti on muuten sekin, että vuodesta 1990 vuoteen 2015 meillä on laskua Turun kaupungin osalta 17% päästöissä. Ja kuitenkin mä voin uskoa, että vuoden 90-2015 välillä kulutus on noussut aivan tajuttomasti. Sitten täällä on tämmöistä mainiota jargonia. Mun on pakko lukea oikein, mä olin Turun kaupungin sivuilla. Turun kaupunkikonserni kehittää uusiutuvan energian tuotantoaan ja omistuksiaan niin, että tuotanto palvelee Turkua laajempaa aluetta ja auttaa tekemään Turusta ilmastopositiivisen alueen. Eli puhutaan taas Turku-energiasta, joka pystyy jakelemaan. Voimmeko me pakottaa naapurikunnat ja vaikka Salon ottamaan Turku-energialta energiansa? No siis eihän se ole mahdollista pakottaa. Ja jos ajattelee, että onhan tuolla pienemmillä paikkakunnilla omatkin tämmöiset pienet kaukolämpöverkot. Ja se, että se voisi olla myös niin iso investointi vetää sinne jotain kauemmas, jotain kaukolämpöputkia ja muita. Sitten se on taas kuluttajilta pois. Kyllä se kyllä kaikessa pitää olla niin kun se oikeasti se näkemys ja se realiteetti, että mitkä ne mahdollisuudet on. Onhan se mahdollista, jos saadaan hyvä sopimus. Eihän sitä estä mikään. Mut kyllä se pitää niin kuin, et ei voi mennä sanomaan, että ei ole tuosta nyt parainen tulee Turun Energian asiakkaaksi. Se on vähän. Onko Jyrkillä tähän jotain? Ei, mä oon ihan samaa mieltä Paulan kanssa, että ei ympäristökuntia voi missään tapauksessa pakottaa. Muutenkin, niin kun, vaikka olen turkulainen, niin mä oon sitä mieltä, että ympäristökuntien kanssa pitää tehdä yhteistyötä. Ja turkulaiset virkamiehet ja poliitikot on vähän sitä mieltä, että te teette sillä Raisiossa tai Paraisilla tai Kaarinassa just niin kuin me käsketään. Ja se on väärä tie. Neuvottelujen tie ja se niin kun,
politiikkahan on tällaista niin kuin keskustelukulttuuria ja yhteisten asioiden hoitamista, niin se olisi enemmän sitä oikeaa tietä, eikä niin, että Turku keskuskaupunkina lähtee yksi totisesti määräämään, että mitä ne muut kunnat tekee. Kaikki me tiedetään, että mitä siinä, miten siinä käy, kun joku sanoo, että teidän pitää tehdä näin. Ei varmaan tee. Et jos halutaan muutosta, niin sitten täytyy tässä Turun kaupungissa tapahtua muutos. Ja se täytyy tapahtua meidän niin kuin johtamiskulttuurissa. Se on. Joo. Kun se on just toi, jos ajattelee kuntien välistä yhteistyötä, niin onhan, sanotaan, että jos Raisiossa on, niin kuin esimerkiksi Raision tehdas, niin onhan siitä niin kuin Turullekin hyötyä, koska sitten taas Raision tehdas saattaa käyttää turkulaisia alihankintayrityksiä. Et kyllähän lähikuntien täytyy ehdottomasti tehdä yhteistyötä, koska yritykset myös näiden kuntien sisällä tekee yhteistyötä. Et pitäisi olla, ottaa vähän semmoinen samanlainen mentaliteetti nimenomaan siihen, että se on yhteinen hyöty. Kyllä. Meille viitottiin jo tuolla, että aika rupeaa loppumaan, mutta mun on pakko vetää tämä vielä. Tämä oli niin kuin Kukkanen sieltä Turun kaupungin sivuilta. Niin, Turun kaupunki kertoo, että kuntalaiset, yritykset ja yhteisöt aktivoidaan energiatoimiin kuntalaisten energiakäännehankkeen avulla. Tämä on, muistakaa, että tämä on 2018. Onko joku kuullut sellaista termiä kuin kuntalaisten energiakäännehanke? Never heard. Tämä on 3 vuotta sitten luotu. Sitten on aivan loistava tällainen vielä. Ja samalla kannustetaan pankkeja kehittämään energialuototusta. Mä haluan kuulla sen, kun Turun tuleva pormestari soittaa Valruusin Nallelle ja sanoo, että on niin Nalle. Et nyt vähän kehitellään sun pankkien luototusta. Tosiaan, meillä rupeaa aikaa loppumaan ja nyt viimeiset sanat, arvon vieraat. Viimeiset sanat. Ei ole viimeisiä sanoja. Ei, vaan noin... Viimeiset sanat tässä lähetyksessä. Tässä lähetyksessä ja ilmastonmuutoksesta ja muusta. Ilmasto muuttuu. Se on oikeasti fakta. Se on aina muuttunut ja se tulee aina muuttumaan. Ja se, mihin tässäkin kaupungissa oikeastaan pitäisi enemmän varautua, mihin ei olla varauduttu, niin sään ääriilmiöihin. Kuten esimerkiksi viime talvena. Turkuun tulee talvi. Vaikkei tulisi joka vuosi, niin se tulee joka toinen vuosi. Eli me olemme semmoisessa ilmastonmuutoksessa tällä hetkellä, että meidän pitää pystyä varautumaan. Niitä tiekarhuja oltaisiin kaivattu tuossa talvella. Ei niitä nyt kaivata, mutta pitää olla suunnitelmat vesimassoille ynnä muille kaikille semmoisille luonnonilmiöille, mikä on ihan luonnollista, mutta niitä nyt vaan tulee aika tiheästi tällä hetkellä Turussa. Kiitos, Jyrki. Paula. Niin, mä olen Jyrkin kanssa samaa mieltä siitä, että kyllähän se täytyy ottaa sekin mahdollisuus huomioon, että eihän se ilmasto välttämättä pelkästään lämpene. Se saattaa myös kylmetä. Että se on otettava huomioon niin kuin myös siinä kaupunkisuunnittelussa, että sulla on kaikissa lämmönjakelussa ja kaikissa muissa. Että jollain tapaa lähinnä, siis kun tämä turpeen tämä... Turvekielto. Niin, tuli just semmoinen ennen talvea. Nyt tulikin tämä kunnon talvi, siis normaali talvi. Niin sittenhän ne oli vähän niin kuin hukassa siitä, että sitten jouduttiin tuomaan sitä nimenomaan sieltä Venäjän puolelta. Että jos olisikin ollut leudempi talvi, ettei oltaisi tarvittu niin paljon sitä lämmitystä, niin olisi niin kuin päässyt pienemmillä kustannuksilla. Mut se, että se varautuminen on kaiken ajan. Ei voi niin kuin tuudittautua vaan siihen, että se ilmasto lämpenee. Et se on tosiaan, että se ilmasto muuttuu ja se on aina muuttunut, niin ei siitä pääse mihinkään. Ei siinä oikeastaan mitään. Kiitos, Paula. Tosiaan, niin vaikka viime talvena tiekarhuja ei nähty, niin täällä Turun kaupungin sivuilla luvataan tehdä kaikkensa talvipyöräilyn olosuhteiden parantamiseen. Eli pian varmaan tilataan pikkuruisia minitiekarhuja Kiinasta, ainakin pyörätiet pysyvät auki.
Kiitos jälleen kerran, että olitte tässä mukana. Aivan upean kiitos vieraille, kiitos kaikille. Seuraava lähetys, en nyt ole aivan varma, 4. tai 5. 6. Seuratkaa perussuomalaisten, Turun perussuomalaisten nettisivuja ja Facebook-sivuja. Kiitos, moi. Peace and love.